Meille tuli 3 poikaa, Tatu, Teemu ja Teppo hoitoon täks päiväksi. Katsotaan millaisia mestarilastenvahteja me ollaan. Mennään katsomaan toi kämppä sisältä, niin saatte arvata, että mistä kämpästä se tuli sai alkuun. Se kannattaa oikein. Täältä! Miekin teski tonne välikattoon ja sitten syttyi toi vintti tuli. Tuli pikkaisen kiire ulos. Jukkakin hyppäsi ikkunasta ja... Erittäin luotettavat lastenvahdit. Tatu oli alle sinne hyttysille, että jos se saa hyttysen pistolin. Ampiaisille. Ampiaisille ja mehiläisille. Jarpilla on paha rasitusasma aina, kun se lähtee juokseen johonkin suuntaan ja rupee... Millä tuolla ruumiinrakenteella voi Okei, pitäköhän hyvä huoli pojille. Koittakahan pari, että teillä voi olla kovat ajat. Ei liikaa kiusata. Tuo on mun mummon pyörä! Mitä luulet, että miten tuo lapsenvaarin homma sujuu meiltä? No kyllä kai se nyt teiltä sujuu. Te ootte itekin niin kamalia. Ette sitten lahjon niitä millään karkeilla. Hei, onks teillä nälkä? Joo, justiin siinä on niinku päivän peruna-annos. Tiedättekö jätkät, mistä saa energiaa? Kaikista hää. Joo. Mä luulin, että rikkomisesta. Ikkunari! Kuka sen teki? Että nyt saa rauhoittava tuokio, jos mä otan vaan sormen väärän. Pistetäänkö, että kisa alas? En halua. Reiluja jätkiä! Tarpin päälle! Mä olen vähän kovemmat bileet, meillä oli kaikkea bodypaintingia siellä. Mitä sä sillä meinaat tehdä? Kai sä oot tappamassa meidän possua. Sitäkö sä yrität sanoa? Niin possa voi haudata tähän sit, kun se kuolee. No Tatu, nyt se mailat! Nyt! Noniin! Rangaistuskoppi takaisin! Tää kaverin rangaistusahiti jo. Nämä on oikein kontaktipelaajia. Lopeta Tatu, lopeta! Ai! Niin, että millaisia isiä meistä tulee? Kyllä, mä uskon, että teistä tulee tosi hyviä. Kato, te tiedätte justiin, mitä ei saa tehdä ja mitä saa tehdä. Tää on nyt värsina, minkä teidät sitten lopuksi jätetään. Tää on nyt taistelulajeja. Jarina vastaan Tatu. Antaa mennä! Nyt riittää jättä! Ja niin loppuu nyt! Tässä on virtsaputke. Tästä lähin me sanotaan, ketä kiusataan. Mitä luulet, että mitä negatiivista meistä saattaa tarttua lapsiin? No jos ne kokeilee jotain semmoista temppua, mitä ne ei hallitte, niin sitten. Että luulee, että minä olen tuo teräsmies eikä olekaan. Jaha, herra huumori, vai rallia on. Mitä jätkät, haluatte jo testata tota autoa? Joo. Kuka haluaa? Mä ajan seinään. Ajat seinään, et sä saa seinää. Puskurit kierroa. Menee taas 10 lujempaa. 3, 2, 1.
Hauskaa. Ihan hyvin. Voi olla, että autokoulun oppitunti loppu tähän, kun auto ei lähde käyntiin. Ei se tolla käyntiin lähde. Joo, Ristus, me lähdetään nyt kaupunkiin. Loppu meillä on keinot kesken. Kattokaa, näytäkö mä ihan normaalilta lastenvaarilta. Miten ne verkkää tahtoa? Jätkät! Back.